Minä olen tykännyt käydä meidän kodin vieressä niityllä harjoittelemassa drone-lennättämistä. Mutta nyt kesän mittaan tämä niitty on kasvanut ihan täyteen pitkää heinää. Enkä mä enää oikein pääse tuonne mun vakiopaikalle, mikä on tuossa äsken näkyneen ladon kohdilla. Kaikki paikat ummessa, eikä koira ulkoiluttajatkaan ole polkenut. Mutta tällä lennätysreissulla mä kuulin kovaa ääntä ja selvisi, että paikalle olikin tullut tämmönen iso traktori. Ja kunhan tuo äijä tuossa sai taukonsa pidettyä, niin sepä lähti niittämään tätä lähiniittyä. Ja komea tehokkaan näköinen peli. Tuolta takaahan tulee tuota heinää kun palo ruiskusta konsanaa. Ja tätä oli mukava sitten jonkun aikaa seurata, että miten tämä äijä tätä niittyä niitti. Ja puhdasta jälkeähän tämä sai aikaan. Mutta katsotaanpa hetki, kun kaveri kurvailee. Ja niinhän tämä traktori jäi sitten tätä niittyä niittämään ja minä läksin sitten käymään kotona ja olin tyytyväinen, että tätä nyt niitetään. Ja seuraavana päivänä minä läksin sitten katsomaan, että no minkälaiset paikat on ja nythän mä pääsin helposti sitten mun vakiopaikalle tähän pikkukalliolle tai kallioalueelle. Ja niin kuin näkyy, niin nyt tää lato on täysin lähestyttävissä ja kaikki nämä kulkureitit täällä niin on täysin siistit. Hienosti on kaveri ajanut koko pellon. Nuo heinät, niin eipä ne minnekään hukkaankaan mennyt, kun jonkinlaisella härpäkkeellä ne on sitten vielä saatu näihin 12 traktorin munaan. Mutta kyllä kelpaa nyt taas käydä tässä kotiniityllä kuvaamassa. Siistiä on.